Ajattelimme tätä aihetta tämmöiseksi johdannoksi. Tämä on varsin ajankohtainen aihe ja tätä kysytään nyt meiltä lähes päivittäin. Eli mikä se Suomen rokotuskattavuus on? Ja nyt niin kuin me kaikki tiedetään, niin maahanmuutto on hirvittävän ajankohtainen asia. Ja sitten kun näitä lasketaan yhteen, niin päädytään suurin piirtein tähän otsikkoon. Eli tarttisiko meidän olla huolissamme vaiko eikö? Infektiotautejahan on satoja, ellei tuhansia, ja rokotuksilla me ehkäistään niistä vain aika pientä osaa. Eli mä en puhu nyt esimerkiksi tuberkuloosista, en puhu muista rokotteilla ei-estettävistä taudeista, ja mikä niiden tilanne on, tai kuinka suuren uhkakuvan ne muodostavat tai eivät muodosta niin kuin Suomen kansanterveyden tai väestönsuojelun kannalta. Rokotusohjelma kertauksena niille, jotka eivät sitä muistaisi. Oletan, että kaikki muistaa. Pojilla 11, tytöillä kun on tuo HPV, niin 12 eri tautia, joita nyt sitten joko kokonaan tai lähes kokonaan tai jossain määrin pystytään rokotteilla ehkäisemään. Ja nyt ajatellen sitä epidemiariskiä, niin läheskään kaikki nämä taudit ei ole tietenkään millään tavalla epidemiariskiä aiheuttavia infektioita. Tetanus, jonka joku voi saada niin kuin kotipuutarhasta, ei varmasti ole semmoinen, joka meille leviää minkäänlaisena epidemiana. Eli näistä nyt kun ajattelee, niin varmaan toi difteria, eli DT ja D, ja sitten toi IPV eli polio ja sitten noi MPR-taudit on sellaisia, joihin liittyy tämmöinen merkittävä epidemian riski. Influenssa toki aiheuttaa epidemioita, joskus pandemioitakin, mutta se kausi-influenssa, niin sehän tulee kuin manulle illallinen, eli siihen me nyt ei varmasti siihen sen taudin saapumiseen voida rokottamalla kauhean paljon vaikuttaa. Siihen me toki voidaan vaikuttaa paljonkin, että kuinka moni sairastuu ja kuinka suuren tautitaakan se influenssa meillä sitten lopulta pääsee aiheuttamaan. Eli mä en puhu näiden kaikkien rokotteiden kattavuudesta, vaan mä keskityn nyt oikeastaan vain ihan muutamaan asiaan. Ja sen jälkeen, niin kuin tapana on, vedän yleispäteviä johtopäätöksiä, jotka eivät ehkä perustu kaikkeen siihen, mitä olen teille näyttänyt, mutta toivottavasti siihen, mitä tiedämme ja voimme perustella. Tämä perinteinen rokotuskattavuustutkimus on tehty aina muutaman vuoden välein. On valittu 1000 lasta satunnaisesti ja on katsottu, että kuinka moni on rokotettu. Ja on etsitty ne tiedot ihan viimeisen päälle neuvolaan asti, katsottu sairaskertomuksia ja kuulusteltu terveydenhoitajaa, että onhan tämä nyt varmasti näin. Ja niin kuin huomaatte, niin toihan näyttää hyvältä. Ei aihetta huoleen. 97% vitosrokotteen kattavuus, MPR 95, ja nämä tuoreimmat rokotteet sitten pneumokokki ja rotavirus vähän alle. Mä voisin jatkaa tätä ja laittaa tuohon HPV 70% tai influenssa vähän nyt riippuen, mistä ryhmästä puhutaan, niin 20 ja 40-50% välillä. Mutta onneksi meillä nyt on mahdollisuus katsoa tätä asiaa eri tavalla ja paljon tarkemmin. Eli nyt meillä on valtakunnallinen rokotusrekisteri, joka pohjaa siis tähän avohilmo-rekisteriin. Eli avohilmo, kun julkisessa perusterveydenhuollossa jotain tapahtuu, niin se tieto livahtaa sitten avohilmorekisterin kautta meidän rokotusrekisteriin, joka päivittyy siis jatkuvasti. Ja tämä mahdollistaa nyt sitten sen, että me voidaan katsoa hyvin ajantasaisesti eri kuntien ja sairaanhoitopiirien rokotuskattavuutta. Ja kun meillä on tiedossa se, että meillä on tiedossa väestö, rekisterikeskuksen kautta väestötiedot, sitten meillä on tiedossa ne rokotustiedot
Ja meillä on myöskin sen avohilmon ja sitten sairaalatietokannan hilmon kautta ja Kelan tietokantojen kautta tieto siitä tautitaakasta, niin me voidaan hyvinkin tarkasti arvioida nytten, mikä on se rokotteen vaikutus niin hyvässä kuin pahassakin. Eli me pystytään myöskin nämä erilaiset haittavaikutusepäilyt hyvin nopeasti tutkimaan. Tässä hiljattain esimerkiksi rotavirusrokotteen haittavaikutusta epäiltiin ja me pystyttiin hyvin äkkiä näiden rekistereiden kautta tarkistamaan se tilanne ja toteamaan, että tämän tyyppistä ei ole. Ja sitten kun myöhemmin paljastui, että tämä ei millään tavalla liitykään tähän rokotteeseen, niin me oltiin erittäin hyvin ajantasalla koko ajan ja pystyttiin kommunikoimaan tästä eteenpäin. No, tätä tietoa löytyy siis netistä ja tätä voi kukin sieltä hakea ja näitä hakuvaihtoehtoja on nyt sitten paljon. Eli täällä on pikkulasten, täällä on HPV-rokotusten ja täällä on myöskin osin ja tulee olemaan vielä enemmän influenssarokotusten kattavuustietoja, joita voi hakea ikäryhmittäin, kohderyhmittäin, alueellisesti ja kaiken saa plotattua kauniisti karttaan, eli tästä saa itse kukin sitten erilaisia hienoja esityksiä aikaan. Ja nämä on nyt ihan tuoreita tämmöisiä snapshotteja, mitä täältä tekin voitte käydä katsomassa. Ja mä oon nyt valinnut tähän näin tuon MPR-rokotuskattavuuden, ja mä oon valinnut tähän 2013 syntyneet. On aina siis mahdollista katsoa vaikka 2016 syntyneitä, mutta kun tässä rokottamisessa aina aika ajoin on viivettä. Ihmiset jättää neuvolakäynnin väliin ja sitten myöhemmin saa sen rokotteen. Niin kannattaa usein katsoa pikkusen taaksepäin, jolloin voisi olettaa niin kuin 2013 syntyneillä, niin olisi kaikki täysi syy olettaa, että se ensimmäinen MPR-annos on tähän päivään mennessä jo annettu. Täällä on kartta, ja mä palaan tähän vielä useamman kerran. Mä oon laittanut nämä raja-arvot tänne tuolla tavalla, eli tuo vihreä, tumman vihreä on 97%. Ja mun viesti tulee olemaan teille, että jos asutte kunnassa, jossa ollaan tumman vihreällä, niin silloin rokotuskattavuus on riittävä. Mutta jos asutte kunnassa, jossa ollaan vaaleanvihreällä tai sitten jopa oranssilla tai punaisella, niin silloin on aihetta huoleen. Ja tässä on näitä isompien kaupunkien kattavuuslukuja. Ja tästä kun katsoo, niin Joensuu on kaupunki, joka pääsee yli 97, mutta Helsinki on 93,6 ja 94,3 näyttäisi olevan useampi muu kaupunki tällä hetkellä. Ja näitä tosiaan tätä voi valita sairaanhoitopiirin ja katsoa sitten tarkemmin. Tässä nyt esimerkkinä täältä näin Uudenmaan aluetta. Ja siinä oikeassa karttasovelluksessa, eikä tässä kuvassa, niin aina kun te menette tuommoisen kunnan alueen päälle, niin se kertoo teille, että mistä kunnasta on kyse ja mikä se kattavuus siinä on. Te voitte myöskin tehdä vertailua, te voitte katsoa, että miten tämä rokotuskattavuus on kehittynyt vuosien saatossa. Mennäänkö ylöspäin vai alaspäin vai mikä se suunta on. Ja niin kuin huomaatte, niin Uudellamaallakin meillä on niin kuin kaikkia värejä. Ja kun nyt sitten katsoo koko Suomea tällä tavalla tarkasti, niin valitettavasti tämä tilanne on just tämmöinen näin, että kaikkia värejä löytyy. Voi olla vierekkäisiä kuntia, joissa toisessa on 98 ja toisessa on 88. Ja siellä Pohjanmaalla meillä on myöskin kuntia, joissa me puhutaan 60% MPR-kattavuudesta. Koko Suomen tasolla, jos me ajatellaan, että meillä syntyy 60 000 lasta vuodessa, niin tämä tarkoittaa sitä, että se noin 5% jää koko Suomen tasolla tästä rokottamatta, eli noin 3 000 lasta.
Mutta sitten nämä kunnat, joissa on alhaisempi rokotuskattavuus, niin tietysti tämä suhteellinen osuus on vielä suurempi. Ja tietysti yksi vuosi, 1-3 000 lasta ei niin kuin vielä aiheuta mitään kauhean merkittävää, mutta jos te ajattelette 10 vuotta tai 15 vuotta, ja joka vuosi kertyy tämä 3 000, niin sitten meillä on aika iso joukko rokottamattomia lapsia. Ja nyt mä pikkusen perustelen tuota 97 ja vähän yritän eri kantilta analysoida tätä niin kutsuttua epidemiariskiä, mikä tähän liittyy. Ja ihan johdannoksi tähän näin, tässä on parin vuoden ajalta, miltä Euroopan tuhkarokkotilanne näyttää. Vuonna 2013 Englannissa oli isohko tuhkarokkoepidemia, joka siitä sitten levisi Irlantiinkin päin, Keski-Euroopassa. Italia on ollut useampina vuosina ja sitten tuolla Itä-Euroopassa vaihtelevasti. 2014 maat muuttuu jonkun verran. 2015 Saksa erityisesti, jonkun verran myöskin sitten tuolta, onko se nyt Adrianmeri rannikkoa. Ja ennen kaikkea mä haluaisin nyt kiinnittää huomiota tuohon Saksan tuhkarokkoepidemiaan, koska se on tuore ja se liittyy tähän turvapaikanhakijoiden tuloon Eurooppaan. Eli siellä vastaanottokeskuksessa yksi potilas tartutti ympäriltään ensin niitä muita henkilöitä ja sen jälkeen henkilökuntaa, jonka jälkeen sitten henkilökunnan omaisia ja sitten se levisi siihen muuhun väestöön Berliinissä. Ja tämä tosiaan aikaan sai sitten tuhansia lehtiartikkeleita ja hirveän paljon julkisuutta, ja se sai aikaan Saksassa sen, että kouluun ei pääse, jos ei ole rokotettu, eikä päiväkotiin. Ja tämä on nyt sitten, tämä keskustelu on levinnyt myöskin tuonne tieteellisemmälle foorumille. Tämä on ihan tuore lasten infektiotautien julkaisun editoriaali, jossa vaaditaan, tässä on siis Saksan ja Englannin viranomaiset, jotka vaatii, että EU-maissa pitäisi olla pakollinen tuhkarokkorokote tai muuten ei kouluun pääse. Palataan Suomeen. Ja tämä kollega Mikko Paunio kumppaneineen on julkaissut tällaisen ihan kuuluisassa American Journal of Epidemiology-lehdessä tämmöisen jutun aikoinaan. Ja tämä demonstroi hyvin sen, että millainen tauti tämä tuhkarokko on ja miksi sen torjuminen on todella vaikeaa. Eli nämä oli yläaste- ja lukioikäisiä nuoria. Ja yksi 18-vuotias oppilas, joka siis vuonna 1989 niin ei ollut ehtinyt saada vielä ei tautia, mutta ei ollut myöskään näiden rokotusten piirissä. Ei sen yksittäin annetun tuhkarokon vuodesta 1975 eikä MPR:n vuodesta 1982 piirissä. Ja sitten heillä oli koulujen juhla, kaikki kokoontui yhteen paikkaan voimistelusaliin. Ja tämä yksi potilas tartutti, hänellä ei ollut siinä vaiheessa vielä merkittäviä oireita. Yhden päivän aikana, tämän yhden koulun juhlan aikana, hän tartutti 22 muuta ihmistä. Ja merkittävää tässä on se, että tuossa joukossa oli 8 yhden rokoteannoksen saanutta. Ja kun nämä sitten, jotka sai sen tartunnan, tähän toki jäi pois koulusta heti sitten seuraavana päivänä, kun nämä oireet kehittyi, tämä yksi potilas. Mutta sitten kun tämä seuraava joukko siitä sitten sairastui, niin heidän sisaruksia sairastui huomattavan paljon. Jos ei ollut rokotettu, niin lähes kaikki. Ja jos oli rokotettu, niin siitäkin joukosta kuitenkin huomattava osa. Eli vaikka rokotteella on usein lähemmäksi 100% suoja, niin se ei kaikissa tilanteissa kuitenkaan riitä. Ja nyt mennään toiselle puolelle maailmaa, eli Kaliforniaan. Te olette varmaan osa kuullut Disneylandin tuhkarokkoepidemiasta.
jossa muistaakseni voin olla väärässä, Filippiineiltä tuli tämä indeksipotilas ja se sitten tämä tauti lähti leviämään Disneylandissa. Ja se levisi totta kai myöskin sitten siellä Kaliforniassa. Ja Kalifornian erityisongelma on se, että siellä rokotuskattavuus on varsin matala. Ja toisin kuin voisi olettaa, niin se on varsin matala nimenomaan kaikkein koulutetuimmilla ja korkeimman tulotasoryhmän joukossa. Ja nyt täällä Kaliforniassa sitten tutkittiin, mallinnettiin tätä taudin etenemistä ja pohdittiin, että millä keinoin siihen voidaan vaikuttaa tai kääntää, mitkä keinot sitten tai mitkä tekijät vaikuttaa tähän epidemian riskiin. Ja kolme asiaa nousi niin kuin selvästi esille. Yksi ensimmäinen on toki rokotuskattavuus ja sen merkitys. Toinen on sitten, ja tämä on hyvin tärkeä, on myöskin se, että miten nämä rokottamattomat jakautuu siellä väestössä. Eli jos meillä on mikä tahansa väestön osa, joka on rokottamaton, tai jos niitä rokottamattomia keskittyy liikaa johonkin kouluun, jollekin alueelle, niin tämä lisää sitä riskiä merkittävästi. Ja kolmas on sitten se, että kuinka nopeasti pystytään rajaamaan se epidemia. Eli jos kuin nopeasti me pystytään tunnistamaan potilas, jolla on tuhkarokko, kuinka nopeasti me saadaan se pois tartuttamasta muita ihmisiä, voidaan panna koulu kiinni, kaikki karanteeniin ja katsotaan, mitä tapahtuu. Eli miten hyvin tämä systeemi toimii. Mutta opetus oli se, että mikään näistä ei riitä yksinään. Eli kaikkia näitä kolmea tarvitaan. Ja esimerkiksi tuo rokotuskattavuus. Jos meillä on siellä yksi koulu, jossa on rokottamattomia huomattava määrä. Ja vaikka se rokotuskattavuus olisi muualla kuinka hyvä, niin se ei riitä. Ja kun mallintajat pääsivät tämän kimppuun, niin ne totesivat pienen laskennan jälkeen, että noin 106% pitäisi olla rokotuskattavuus, jotta niin kuin matemaattisen mallin mukaan se tuhkarokko ei leviäisi. Toinen esimerkki, tämä on Saksasta. Ja tämä on, tai oikeastaan tämä tarina lähtee Itävallasta. Eli Itävallassa kaksi Steiner-koulua, joissa huomattava joukko oppilaista on rokottamatta. Tässä koulussa käytiin myös Saksan puolelta, ja totta kai kun siellä puhkesi tuhkarokkoepidemia, niin se lähti sitten leviämään. Ja tämä on sivumennen se edellinen suuri Saksan tuhkarokkoepidemia, mutta ei lainkaan yhtä iso kuin tämä nykyinen. Eli nämä on ne potilaat, joilla oli sinne kouluun Itävallan puolelle linkki, mutta että siitä sitten noin kuukauden jälkeen niin tämä lähti leviämään sitten muuhun väestöön siellä Saksan puolella. Ja nyt nämä interventiot A ja B, niin nämä tarkoitti sitä, että heti, jos jollakulla epäiltiin tuhkarokkoa, niin hänet pantiin pakolla 2 viikoksi kotiarestiin. Ja B tarkoitti sitä, että jos oli 2 tapausta koulussa, niin sitten A oli, että yksikin tapaus riitti. Näitä molempia katsottiin ja testattiin, mutta tähän analyysiin otettu ne yhteen sitten. Mutta tämän epidemian opetus oli se, että vaikka kuinka yritettiin ensi alkuun tällä eristämisellä karanteenilla hallita tätä epidemiaa, niin se ei toiminut. Eli vasta sitten tässä vaiheessa, kun oli saatu rokotettua kaikki, eli tehty tämmöinen hätätäydennysrokottaminen ja sitten oli nämä epidemian leviämisen rajoitustoimenpiteet käynnissä, niin sitten vähitellen päästiin siihen, että tämä alkoi tämä epidemia tästä sitten sulamaan pois. Belgiassa on erittäin hyvä rokotuskattavuus. Se on itse asiassa hyvin samanlainen tilanne kuin Suomessa. Maalaajuinen MPR-kattavuus on noin 95%, mutta alueellinen vaihtelu on huomattavaa. Ja nyt sitten belgialaiset, tämä on tuore julkaisu myöskin, arvioi sitä, että mikä on epidemian riski, jos rokotuskattavuus säilyy ennallaan. Eli jos eletään kuten nyttenkin. Ja lopputulos oli se, että tämä riski on koko ajan yli 1, eli se on olemassa epidemiariski
siitä kattavuudesta huolimatta. Mutta koska niiden rokottamattomien määrä nousee vähitellen väkisinkin, kun sitä tautia ei sinne tule ja kaikki ei kuitenkaan rokotetta ota, niin tämä epidemiariski lisääntyy jatkuvasti. Ja sille ei voida yhtään mitään. Eli kattavuuden pitäisi jatkuvasti kohota. Ja pitäisi jatkuvasti pystyä jotenkin pienentämään sitä rokottamattomien joukkoa, jotta se epidemiariski vähenisi. Ja nyt sitten tämä, että paljonko se pitäisi se kattavuus nyt sitten Suomen maassa olla. Tällainen julkaisu, joka on myöskin suhteellisen tuore, mallitti nyt sitten tuon Saksan tuhkarokkoepidemian, ei tämän hetkisen, vaan edellisen, ja sen perusteella arvioi ensinnäkin sen, että tuo yksi tuhkarokkopotilas käytännössä tartuttaa 30 muuta ihmistä ympärillään, joka sopisi aika hyvin siihen Suomen Honkajoen esimerkkiin. Eli koulussa onnistuttiin Honkajoella tartuttaan 22. Eli tuhkarokko on äärimmäisen tarttuva tauti. Ja nyt sitten kun katsottiin sitä rokotuskattavuutta, niin se 95% ei siis riitä, vaan 97 on se, mikä vaadittaisiin. Plus tämän lisäksi se, että me pystytään identifioimaan ne potilaat nopeasti ja meillä ei ole semmoisia merkittäviä väestöryhmiä, joissa rokotuskattavuus jäisi matalaksi. No, maailmallahan tilanne on siis semmoinen, että tuhkarokkoa on paljon enemmän kuin Euroopassa. Ja ehkä nyt Amerikkaa lukuun ottamatta. Ja nyt tämä kaikki kansainvälinen liikkuvuus, oli se suomalaisten liikkuvuutta, niin kuin huomaatte, lama-aikaan suomalaiset lopetti matkustamisen Suomessa, kun täällä oli niin ankeita, mutta ulkomailla ne meni yhtä paljon tai enemmän kuin ennen. Ja näitä ulkomaanmatkojahan siis tehdään, jos on miljoona matkaa, niin kun kaikki ulkomaanmatkat lasketaan yhteen, niin kyllähän niitä yli yömatkoja on pari miljoonaa ja muut siihen päälle. Eli suomalaiset matkustaa paljon maihin ja alueelle, jossa tuhkarokkoa esiintyy edelleen huomattavan paljon. Ja toinen juttu on sitten se, että Suomeen tulee turisteja ja nyt sitten viime vuoden aikana turvapaikanhakijoita monenmoisia reittejä pitkin. Eli ihmiset liikkuu nykyään valtavan paljon. Ja varmasti ihmisiä liikkuu alueelta, joissa ei ole rokotettu riittävästi. Tai ne liikkuu semmoisten maiden kautta, jossa ei ole rokotettu riittävästi ja tuhkarokko on niin kuin epidemia käynnissä. Ihan lyhyesti tämmöinen kanssa viime vuodelta. Tässä katsottiin Saksaan turvapaikanhakijoina saapuvien ihmisten suojaa tuhkarokkoa ja vihurirokkoa vastaan. Ja mä oon tuonne ympyröinyt nyt tämmöisiä meidän kannalta niin kuin meidän turvapaikanhakija alkuperämaiden kannalta niin kuin keskeisiä ryhmiä. Ja tämä on siis yli 12-vuotiaat ja usein iäkkäämmät henkilöt on sairastaneet näitä tauteja. Eli tämä heijastaa aika hyvin semmoista keskimääräistä nuoren aikuisen rokotussuojaa. Ja lähtien nyt tuolta Ruandan vajaa 70%, eli yli 30% on ei ole suojaa tuhkarokkoa vastaan. Aina sitten tuonne Somaliaan, jossa tilanne on hyvä ja paha. Se, että suoja on noinkin korkea, niin johtuu siitä, että Somaliassa rokotuskattavuus on huono. Tuhkarokko on tautina yleinen ja siellä se sairastetaan usein jo hyvin nuorella iällä. Ja nyt sitten, jos me onnistutaan rokottamaan siellä enemmän, niin käytännössä tapahtuu se, että se sairastuvien keski-ikä lähtee siellä sitten nousemaan ja voi olla, että käy paradoksaalisesti itse asiassa niin, että jos Somaliassa rokottaminen lähtee käyntiin, niin sieltä sitten kun tauti vähenee, niin tulee enemmän porukkaa, jolla ei ole rokotussuojaa. Sivumennen tätä on katsottu myös ikäryhmittäin ja mitä nuorempiin mennään, niin sitä huonompi suoja näyttäisi olevan. Ja eli
Eli me ei voida tuudittautua siihen, että otetaan nyt esimerkiksi vaikka irakilaisten 75% aikuisväestössä, niin nuorilla tai lapsilla se voi yhtä hyvin olla 20% tai paljon vähemmän. Eli valtaosa olisi tuhkarokkoriskissä. Nyt mulla ei ole aikaa mennä näihin muihin tauteihin. Mä vaan muistutan teitä, että näitä difterioita on ollut tämä yksi Suomen tapaus, yksi espanjalainen lapsi, joka kuoli, ja nyt ihan hiljattain, tästä kerrottiin viikko pari sitten, niin Belgiassa kuoli lapsi kurkkumätään. Eli ne johtopäätökset nytten, en tiedä onko nämä nyt evidence- vai eminence-based johtopäätöksiä, mutta mä sanoisin, että keskimäärin meidän rokotuskattavuus on kohtuullisen hyvä. Mutta se ei tarkoita sitä, että me oltaisiin edes keskimäärin kauhean tyytyväisiä, koska kyllä meillä on paljon sellaista rokotteella estettävää tautitaakkaa, jota me pystyttäisiin kattavuutta nostamalla pienentämään. HPV, jos me päästäisiin sieltä 70, 80 tai 90%, niin sillä olisi iso merkitys kansanterveydelle. Influenssakattavuudessa meillä on hyvin paljon tehtävää vielä, että me päästäisiin riittävään rokotuskattavuuteen ja niin edelleen. Mutta valitettavasti me ollaan nyt siinä tilanteessa, että meillä tämä alueellinen vaihtelu tarkoittaa sitä, että me ei voida tuudittautua siihen, että me olisimme turvassa vaikkapa tuhkarokkoepidemioilta. Aikuisten kattavuudesta me emme tiedä riittävästi. Tiedämme sen, että noin 50 vuotta täyttäneillä ja vanhemmilla niin todennäköisesti tuhkarokko on sairastettuna. Mutta mikä tilanne tällä hetkellä on niin kuin 30-50-vuotiailla, niin tästä meillä ei ole hirveän hyvää käsitystä. Ja tämä on sellainen, mitä me aiotaan jatkossa tutkia, tätä immunologista puolta, eli kuinka monella niitä vasta-aineita olisi. Mutta se on aivan varma, että meillä on päiväkoteja, kouluja, työpaikkoja ja myöskin kuntia, joissa on ihan akuutti riski tällä hetkellä olemassa. Ja se, että tämä kansainvälinen liikkuvuus tuo sen riskin meille jatkuvasti ja lisääntyvässä määrin. Eli tarvitsisi tehdä jotain. Otin Maunu Koiviston, kun se on poliittisesti korrektimpi kuin Paavo Väyrynen, joka on myöskin toinen sanonta, mutta sitä mä en voi sanoa nyt. Mitä nyt sitten toimenpiteenä pitäisi tehdä, niin mun mielestä kaikkein tärkeintä on se, että me kaikki toimitaan yhdessä. Eli ei ajatella, että rokotuskattavuuden ylläpito on THL:n asia tai valtion asia tai jonkun muun, vaan kyllä se on jokaisen terveydenhuollon ammattilaisen asia. Ja meidän pitäisi olla aktiivisia, meidän pitäisi muistuttaa aina tästä, tarkistaa aina. Ja niin ikävää kuin se onkin, kun internetissä huudetaan kaikkea, niin kyllä meidänkin pitäisi sinne kuitenkin mennä niiden meidän perusviestien kanssa. Ja mä vetoaisin kuntien pitää nyt tässä aktivoitua, ja tämä rokotusrekisteri on erinomainen työkalu tähän juttuun. Me tehdään kuntakierroksia, jossa me käydään näitä asioita kuntien kanssa läpi ja tullaan tätä jatkamaan. Ja viimeiseksi, niin kyllä meillä pitää olla resurssit tähän kaikkeen. Eli kun tämä on väistämätöntä, että epidemia enemmän tai myöhemmin tulee, niin kyllä meillä pitää olla resurssit sitten torjua sitä epidemiaa. Ja me tarvitaan tartuntatautilaki, joka mahdollistaa sen, että ensilinjan terveydenhuollon ammattilaiset pystyy joka tilanteessa tekemään sen, mikä on välttämätöntä tämmöisen epidemian hallitsemiseksi. Mä lopetan tähän. Kiitoksia. Kiitokset Tanelille. Sen verran painava asia oli jo, että mä yritin täällä kyllä viitosta näyttää, että 5 minuuttia jäljellä on tämä Taneli, sitä huomannut, ei se mitään. Mä sallisin täältä yleisöstä vaikkapa nyt yhden kysymyksen. Mehän ollaan täällä koko päivä, minä Niina esimerkiksi, meitä voi tulla kyselemään, jos jotain jää myöhemmin aprikouduttamaan, mutta yleisöstä sallisin yhden kysymyksen, ja sitten me vaihdetaan tässä miestä taas, tai tässä tapauksessa naista esiintymään sinne. Meinaan tuolta netin kautta ei ollut nyt tullut kysymyksiä. Ja mä muistuttaisin, että näihin asioihin palataan tässä 2 päivän ajan, että tämä oli johdantoa tähän näin. En pahoita mieltäni lainkaan, jos ette kysy, vaan mennään eteenpäin.